paskaa. Nyt lähti video käyntiin. Siivoushommia. Siivoushommia. Täällä on keppis vähän laatanut minne sattuu ja mä nyt puhistelen sitä pönttöä. Kello on 05.46 ja... 05.46 ja onko pönttö jo puhtaan näköinen? Joo, suikuttele vielä tonne sisään, sinne se alapuolelle sinne. Se on vähän likainen, ei siellä mitään oksupoksua oo, mut siivotaan. Pieni. Siihen niinku suoraan siihen alas siihen. Tässä. Joo. Siivotaan nyt kerralla kunnolla. Siivotaan reilusti, ei meillä mitään ujoostella kuitenkaan. Kaikki purjo pois mitä löytyy. Hotellihumulut pitää aina hygieniasta huolta. Alkaa nyt tästä puhtaalta. Nyt aika puhasta. Nyt on puhdas. Vielä tossa noin pienet viemärit. Joo ja seinä. Hei tossa. Vittu se on muuten porjunut tänne ihan minne sattuu. Herran jumala. Sitä sattuu. No sitä sattuu. Paremmissakin piireissä. Niinpä paremmin. Jätkällä pitäis olla vielä sadetakki päällä. Joo, sori, mulla on nyt vähän vapaa vuoro, niin mä en viittinyt laittaa työvaatteita. Hei, kato se verhon takaa vielä. Verhon takaa. Ei, se on aika puhtaan näköinen. Tossa on muuten... Miten tulee täällä? No niin, nyt. Se on muuten vittu kun sä oksennut tännekin, voi herran jumala. Nyt oot siis puhistanut joka paikka kun siinä oot vittu. Joo, mä laittelen nää kaiken kuntoon, niin ei tarvitse 3 vuoteen puhistelua. Nyt muuten alkaa näyttää mun mielestä puhtaalta. Check. Check!